kertoo, että sitä on esimerkiksi on ollut tuolla koulussakin työryhmän puitteissa, koska se olisi äärettömän looginen anoa uudistoimintaa sille puolelle. Kehittää sitä puolta ja sen koulun. Tämä kaikki tulee vielä nyt valmistelutyönä. Seuraava Suomen Shakkiliiton hallitus. Tänään on pidetty vain pikahallitus, kun jäi joitain asioita puolitoista viikkoa sitten käsittelemättä, kun ei ollut tietoa. Ei ajan suhteen, vaan nimenomaan, että ei ollut tarvittavaa tietoa päätöksenteolle. Se on käyty aamusta, mutta seuraava on 11.6. ja se on sitten merkattu koko päivän kokoukseksi. Nämä kaikki tässä välissä valmistellaan, mutta ei missään tapauksessa unohdeta sitä, että Suomi täyttää 100 vuotta ja siinä on mahdollisuus meidänkin olla siinä mukana. Mitä tulee yleensä tähän tiedottamiseen hommaan ja ansaintologiikkaan, niin siitähän on olemassa brändin rakentamisesta työryhmä, jonka jäsenen olen, mutta ansaintologiikassa kyllä meidän rahahan muodostuu kahdesta. Tukialasta pelaajat lisensseineen muina kilpailumaksuineen on 70% ja sitten valtio noin 30%. Aikariski on elää pitkässä juoksussa, että valtio tuottaa 30%. Jos ei me pystytä toimintaa kehittämään, niin meillä on aina se riski, että se ei tuotakaan enää kuin. Ja siksi yli 30% tarvittavista rahaa. Siksi yritetään kehittää omaa ansaintalogiin tai esimerkiksi tapahtumamarkkinoiden ja muiden kautta. Se tarkoittaa, että nythän on jo ensimmäiset viitteet siitä, miltä näyttää liitouudet sivut, liitouudet logot. Niin hiukan mennään ehkä markkinaehtoisempaan suuntaan, jotta keijankäyntituotteilla olisi mahdollisuus menestyä kovassa kilpailutilanteessa, esimerkiksi sponsoroinnin suhteen. Se varmasti, nehän nostaa investointia siinä. Ei ne niitä hyvän tekeväisyyksiä jaa, jos on kysymys yksityisestä liike-elämästä. Ne investoi siihen, miten ne hyvät siitä samalla. Tulee win-win tilanne. Ja tämä on yksi priorisointihomma tässä. Mutta todella ne oli tärkeitä asioita, että otetaan huomioon ja pyritään ennen kaikkea ottaa se 100 vuotta Suomi. Meidän kilpailutoiminta on, sitä on kovasti jo hallituksessa mietitty, että kun meillä on aika paljon kilpailutoimintaa, mutta emme kyllä siitä hirveästi, ei edes paikallistasot taida osata paikallistasot, niin median kanssa keskustella. tai Tomest ja Mikskin suhteen on suunnitelmia. Toteutuksista en usko. Uskalla vielä sanoa yhtään mitään. Puheenjohtaja. Joo, hyvä. Aivan nyt kommentti vaan tähän Suomessa katsottu juttuun, että kun kaikki muutkin ajattelevat sitä Suomessa, niin ei se nyt hirveästi niin kuin Shakriin väliltä ole. Mikä tahansa vuosi on? Joo, se on juuri näin, mutta se nyt on tietysti näin, sille niin kuin budjettitasolla annetaan vähän rahaa. Niin no minkä takia annetaan Shakriin enemmän kuin jollekin muulle? Joo, se on juuri tämä, miksi me olemme se, jolle pitää antaa jatkuvasti enemmän. Aivan, ja tästä syystä ei pidä ajatella niin, että meidän pitäisi tuottaa jotakin, vaan että me olemme pysyvä arvo. Henkisesti, mutta kyllä meidän täytyy tuottaa kilpailutoimintaa, kansainvälistä toimintaa, kyllä meidän se tuottajan oikeus. Yleisesti tästä valtionavusta vielä, että kun meillähän on ollut tässä vuosikaudet aina se pelko, että milloin meidän valtionavu lähtee, se on 7 vuotta ollut se 45 000. Se pelko, että milloin se lähtee menee alaspäin ja nyt tänä vuonna, kun sitten ensimmäistä kertaa sovellettiin nyt tätä uutta liikuntalakia, joka tuli viime vuonna voimaan ja nyt saatiin 5 000 lisää, niin mun mielestä se on hirveän positiivinen signaali. Paljonko se on sitten, sanoit, että 5 vuotta on ne 5, niin 7 vuotta, niin sitä aikaisemmin? No siis se on,
ihan heti sellaista pelkoa, että ne lähtisi heti sitten viemään sitä alaspäin. Tosin ikiläisiä ne ei voi turvaa. Siellä voi tapahtua poliittisesti mitä vaan. Ehkä mä sanoisin myöskin sen, että tota, se on ammattitarkoituksen työtä ollut jo jonkun vuoden tämä, millä tavalla toimitaan suunnitellaan, mitä tai toimitaan esimerkiksi ministeriössä tätä toimintakertomuksilla. Nehän voi perustaa kaiken siihen, että tota, he lukee ja sieltä virkamiestä se tekee esityksensä. Ja mikäs kuva syntyy, ja kun ne, niin kuin mä sanoin, että ne varmaan menee enemmän ja enemmän siihen mitattavuuteen, niin nyt pitää kiinnittää vaan huomioon pitääkin jossakin mitattavuuskokeen meidän puolilta. Topi Olevina. Viime vuodesta tuli mieleen se, että jossain vaiheessa huuttiin, että ministeri olisi tulossa tutustumaan Rytse-areenaan ja sinne samalla Sakki-areenaan. Mulla on semmoinen mieltä, että se taisi siirtyä tai peruutukseen kokonaan. Oliko viime vai edellisessä on jo? No sitten toinen juttu, toi kotisivu-uudistus, niin voisiko joku tota, kertoa, mitkä siinä oli tavoitteet ja tota, missä vaiheessa tämä nykyinen sivusto on, että onko siinä, onko se 50% valmis vai 70% vai 90%. Sitä meinasi pikkasen syntyä keskustella ohjelmissa, mutta toinen johtaja ilmoitti, että lähettikää sähköpostia, niin otetaan huomioon nämä jos vielä ahtemisia. Onko näitä linkityksiä saatu aikaan suoria linkkejä? Onko niin sanotut vanhat tulokset siellä jäljellä, niin kuin ne oli ennen uudistusta? Onko seuraajien ihmiset kirjautuneet sinne, jotta ne pystyvät luomaan sinne näitä kilpailukutsuja, vaan se täytyy ei tarvitse kirjautua. Niin kuka tahansa voi luoda sinne kilpailukutsuja. Linkitykset ja nämä vanhat tiedot on tekeillä. Tekeillä ja tota, siis mä en näe kotisivuja millään tavalla itse minä staattisena, että ne on joskus valmiit. Ei ole koskaan valmiit. Siis ne on elävä ja muokkaantuva kokonaisuus. Ja niin, jos se niin kysyt, että kuinka paljon niistä on valmis, niin kuin, siitä rakenteesta valmis, se rakenne on valmis. Ja tota, siis sit jos tapahtuu jotain, niin sinne pitää lisätä jotakin, niin sitten ne lisätään. Ja sitten kun kysyit siitä, että mikä sen tavoitteet on ollut. Tavoitteet on ollut varmasti uudistaa sitä tota, yleisilmettä, ulkoasua ja parantaa sen toiminnallisuutta sekä tota, päivittäjän osalta että loppupäivittäjän osalta. Nimenomaan tässä, jos mä saan vielä tähän omaan kuvaan syksystä sitten sitä sivusta seuraavaksi, niin taas niihin edelliseen sattumiin, sakasivuset, muistiot ja muuta, niin sitä vähän jouduttiin varmaan niin kuin edistämään sillä tavalla, kun vaan nyt jotenkin ehdittäisiin ja siihen on, ja pystyttäisiin. Se on nyt näkyvissä, kun henkilökohtainen, että mulle ei tässä mitään intressiä on ollut. Kaksi asiaa, ne näyttää paljon paremmin kuin entinen. Ja tämä ne viestii uuden aikaisemmasta ajattelusta. Loko-uudistus sinänsä, niin aina voidaan olla 100-10 000 näin mieltä, mutta sekin on harkittu. Ja se pääviesti on se, että kun meillä on vaikea kysyä, mitä on shakki, tiedettä, taidetta tai urheilu. Siellä on nyt mahdoton kolmio niin luokossa. Se on se aika.
sito taas työvoimaa sitoo tuota. Miten niiden valmiusaste ei täysin tietää, ettei ollut valmiin, niin olen itse ollut tekemässä 31.3. illalla päätöstä suunnitelmasta, jossa oli aprillin tila ja uusien sivujen lanseeraus. Ja hallitus katsoi, että ne on täytti sen hetken kriteerit kohtuudella niiden valmiustaso. Ja mikä startti, niin kuin vaikka ihan oikein, no mikä startti, niin tila kerran tehdään 10 vuotta edelleen. Ne elää koko ajan ajassa. Mitä enemmän ne elää tulevaisuudessa, eikä menneessä korporaatioajattelussa, niin sitä parempi. Se on nimenomaan sinne nuoremmalle puolelle, mistä se meidän uusi on. Et tässä vastauksia tuli. Ole hyvä. Eli tämä tarkoittaa käytännössä esimerkiksi sitä, että nyt on tulokset ulkoistettu, se on pelkkä linkki, se seurattiin, tai sitten pelkkä linkki jonnekin muualla. Tähän asti tämmöisiä tulosten katoamisia esimerkiksi SM-kisojen osalta on ollut aika useita, esimerkiksi joukkueklikstien sivut on hävinneet sitten, kun on järjestäjän toimesta katsottu vanhentuneeksi. Tämä on kyllä totta. Ja totta kai toi vähentää työtä. Kyllä siinä Mikko Markkula alun perin ja sitten kuka on Italissa ja Aleksi Olander tuotti niitä tuloslistoja siihen muotoon, jossa ne julkaistiin, mutta sehän on kai lopetettu tai on lopetettu nyt. Ja jos suunnataan tulevaisuuteen ja nuorisoon ja näin poispäin, niin ei siinä mitään, siinä vaan hävitetään tämä. Ei kukaan ole sanonut, että hävitetään, niinhän mä en sano, vai sanonko? Mä sanon, että kehittyy, otetaan, keskitetään, lisää, ne ei ole valmiit, mutta ilman muuta Suomen Shakkiliitto ei ole Suomen Shakki-historiallinen seura, vaan se tähtää tulevaisuuteen. Piste. Tuloksen sen verran kommentoida, että esimerkiksi mun kansankin lämmönkisat tai pikapelin lämmönkisat, niin kaikki tulokset on CSR-satsissa. Niin, onko joku syy, että joku täytyy kopioida vielä erikseen? Syy on se, että kukaan ei osaa mitä etsiä, paitsi jos tien. Jos menee sakki.fi tulokset ja painaa nappulaa, niin pääsee sinne tulokset. Niin, mutta sekin jo vaatii muutaman nappulan painamista. Mutta mistä sen muuten aikaisemmin on? No sieltä. Miten ne internet ei vaan ole? Yksi hankkula. Ihan käsittämättä. Yksi painallus lisää, mutta tästä aika paljon aikaisemmin sitä voisi kopioida erikseen. Totta tietysti sekin. Varmaan keskittämistä ja muuta lisätään ja kyllähän se tietysti suuri toive tämmöisissä uudistuksissa on se, että se 80-vuotias jos mummokin hallitsee kaikkien käyttöön, mukavuus on niin hyvä, mutta emme nyt siihen ole päässeet ja edelleen vaan sitä mieltä, että me ollaan prosessissa, joka on vasta alkanut ja askelmerkkejä vielä haetaan seuraavalle 2 vuodelle. Ulkopuolisen arvion mukaan, joka uskon, että on monessa asiassa oikeassa, kun on seurannut kaikki pohjoismaisia shakkiliittoja ja asunut osassa näistä maista, niin mulle on sanottu, että Suomen Shakkiliitto on ja nyt me yritetään ottaa harppauksia, mutta emme voida täältä hyppää tuonne. Ja varmaan tulee virheitä, mutta meidän pitää uskaltaa myöskin tehdä virheitä. Mutta me ollaan Vaasassa hallinnointiyksikkö, joka varoo virheitä ja varoo sitä kautta muuta kuin perinteisen toiminnan tekemistä. Uskalletaan, aipa onnistuu. Ihmiset tekee virheitä, korjaa niitä, mutta jos ei tehdä, mitä me ei tehdä, se on se vanha, mutta jos me tehdään paljon, niin varmaan meillä kaikki onnistuu. Jos me keskimääräisesti ollaan parempi, se on musta se tulevaisuus. Mä oon näin vain aukko ja mä ajattelen tulevaisuutta. Historialle ei voi elää, sit voi ihan aukko. Eikä me mitään pökkelöitä olla, että jos me tehdään virheitä ja mainitsee, niin kyllä me tehdään. Reagointinopeus on yksi. Ja jos ajat panette, että pankaa tämä shakki nyt siinä iso
maailman suurin teollisuuden ala on viihdeteollisuus. Ja me ollaan yksi osa sitä. Me taistellaan niistä kaikista yksilöistä sillä alueella, niillä keinoilla, mitkä meidän kilpailijoilla on. Ja jos emme uusiuta, niin mehän ollaan ihan... Me ollaan, kysymys on, milloin sammutetaan valta. Mutta jos me uusiutaan, elätään niillä ja ollaan parempi kuin ne muut, niin se on se mittari. Ja valitettavasti kaikkeen me ei pystytä, me ei voida ollenkaan täydellisiä. Tässä on ennenkohtainen jälkeen. No Juha, sinut on nyt valittu puheenjohtajaksi ja sinä vedät tätä linjaa. Minä en sitä linjaa kannata. Okei. Minä vedän sitä linjaa, koska mä näen, että jos ei me uusiuta, niin meidän jäsenmäärä on pikkusen putoava. Ja se on riski, että meidän rahoituskeino pienenee. Olen varma, että olemme samaa mieltä lopputuloksesta, mutta keinoista olen mielipiteen. Okei. Hienoa, että esität oman mielipiteen. Niin, mä olisitte vielä esittää. No, mutta esitit oman mielipiteestä keinoista. Ollaan elimiä siitä. Toivoisin vielä näkeväni ne keinot. Mulla ei ainakaan hirveitä aika perustyä kuitenkin ensimmäisessä vaiheessa. Lähinnä mä tarkoitan sitä, että minä en halua, että Shakir yrittää kilpailla niin viihde-saralla. Tämä oli just se kulttuuri, tiede, urheilu, mutta tapahtumamarkkinoita. Nuorista harrastajista, tulevista harrastajista kilpailutilanne on aina olemassa. Totta kai, ja tästä me olemme varmasti samaa mieltä. Niin. Mitkä on meidän keinot olla siinä? Siitä me olemme. Hyvä. Toivoisin mielelläni, näkisin sitä sulta ihan oikein selkeä ehdotuksen. Arvostan kykyäsi ajatella. Ole hyvä. Vielä. 4 vuotta sitten Suomen kuuluisin säkinpelaaja oli Sauli Niinistö. Tällä hetkellä Suomen kuuluisin säkinpelaaja on Jetro. Sen mä huomaan siitä, että mä seuraan noita videolukuja. Että aina kun Jetro Rustet esiintyi jossakin meidän Sakin videoissa, sen katsojamäärät on 500. Siihen lisääntö tavalliseen. Ja Jetro itse on sanonut, että aina kun hänellä on mahdollisuus, että hän tulee promoamaan Sakkia, kun vaan tarpeeksi etukäteen kerrot hänelle. Hän oli Turussa Liksteissä mukana kameraryhmän kanssa ja oli nyt ryhmän kanssa tai ilman, niin kannattaa ottaa yhteyttä. On käyty keskustelua. Tietysti kysymys siitä, että varastaakohan Shakin hienon brändin ja toimii juuri toisinpäin, eli hän hyödyntää itselleen Shakia, joka näkyy hyvin paljon, kun on ollut mainostamista johtajana, niin jos me tarvittiin hieno ympäristö, no pistääkö hieno Shakilaute ja siihen. Pannaan se hyvin tyylikkääseen ympäristöön, ei sanota mitään, mutta annetaan se kuva, että me ollaan, että jos tarvitaan intelligentsiä ja älyä, niin meiltä löytyy. Varastettiin Shakin brändi. Niin nyt kysymys kuuluu, haluatko Shakki varastaa Jetron brändi? Ja kääntää sitä toisinpäin. Vai haluaako Shakki pitää mittarissa vähän ehkä norinmukaisesti korkeammalla? Tämä on kysymys, jossa joudutaan miettimään hyvin. Niin mä myönnän, että mä olen elitisti. Ja ei koskaan tinkimään. Ja se ei välttämättä toimi. Mutta tämä on hyvin hankala juttu, mutta nyt ei uskalla tähän muuta sanoa kuin, että töitä on tehty 3 kuukautta ja muut saa sanoa siitä tuloksista. Mutta sen tiedän, että tämä joukko on tehty töitä. Tämä on todella tehty töitä. Siitä on hyvä. Ole hyvä. Joo, siitä vielä. Toivo Kudaksen huoli ja niistä tulosten katoamisesta on siinä mielessä ihan kyllä aiheellinen, että mä oon itsekin huomannut, kun mä oon jonkun verran tänään mitä turkulaiset on pärjännyt ja mä oon tehnyt joskus liikkejä
sinne alkuperäisen kilpailun järjestäjän sivuille tai vastaavalle. Ja sitten saattaa vuoden kahden päästä huomata, että nyt se linkki ei toimi, siellä on joko vaihdettu palvelinta tai muuta, ja ne tulokset on sitten siltä osin häipynyt. Ja toi, nyt pieni valonpilkahdus mun mielestä on tässä uudessa selolaskentasysteemissä, mikä on tuli käyttöön. Nyt siellä ne kilpailut, jotka on mennyt selolaskentaan, niin niistä pääsee, pääsee nyt niihin turnauksiin. Ehkä nyt ei ole ihan samanlaista riskiä enää, mitä oli tuossa vielä vuosi kaksi sitten. Tämä on pyritty ottaa huomioon, että on rekisteriä. Juuri tätä meillä on vielä monta asiaa hoitamatta, jotka on tiedossa ja saatu tätä, mutta koko ajan yritetään kehittää. Okei, nyt on käyty sitten hyvinkin mielenkiintoista keskustelua pöytäkirjan, virallisen pöytäkirjan ulkopuolelta, ja hallitus on saanut varmasti suuntaviivon myöskin tämän toiminnan puolelle. Ennen kuin päätän tämän kokouksen, niin haluan kuitenkin kiittää edellistä hallitusta ja ennen kaikkea sen puheenjohtajistoon. He joutuivat eri syystä, heistä riippumattomista syystä, hyvin hankalaan tilanteeseen. Ja niin kuin nyt olette nähneet, kohtuullisen kunniallisesti selvittiin ja eteenpäin mennään. Kiitoksia kokouksesta.